Tervetuloa katsomaan tämän kanavan ensimmäistä Squad Booster-videota. Otetaan tosta ensimmäisesti tää Greg, niin saadaan noita puita hakattua tuolta. Otetaan Coltti. Ja otetaan Colt seuraavaksi sieltä. Otetaan Greg. Greg, niin saadaan sitten tällainen fusion, eli tällainen isompi tyyppi. Käydään hakea toi arkku tosta, että ja nyt hakataan nämä puut. Haetaan tää seuraava. Otetaan sieltä toi Colt. Kauppias. Hakataan nää puut tästä, niin saadaan jalokiviä kolikoita. Sitten on nää. Näistäkin varmaan saa jalokiviä. Joo. No niin, ei. Kuoliks mä nyt yksi? Taisi kuolla yksi tyyppi. Täkkii kolikoita, et saadaan lisää niitä. Ja uskalletaanko tänne keskelle mennä, kun siellä on kaikki noin. Kenellä on enemmän noita tyyppejä. Nopeasti tää arkku tästä ja mennään sitten tänne reunoille. Niin ei kuolla sitten. On toi loppusuora. Eli en tiedä uskalta. Tää. Ei. Ei. Nyt kaikki kuolee. Te uskaltaaks tähän käydä? Äkkii karkuun nyt. Noniin, aika. Monenneksi me jäätiin? Jäätiin kolmanneksi, eli voittoputki ei katkennut. Arkkusta tulee 5 Gregiä. Täältä saa tää lahja, kun pelattiin yksi.
passia me avataan sitten erinäisellä videolla. Mä oon saanut pelattua sen loppuun. Kehitetään tosta jelliä. Nyt saatiin täältä 100 tollaista vasaraa. Mennään seuraavan pelin pariin. Otetaan toi Greg, niin saa noita puita hakattua sillä. Niin sit saa hyvin kolikoita ja jalokiviä. Tuosta pari puuta, niin on jelli. Niin saa siitä sitten seuraavan. Toi mavis, niin se saa noista kasvia revettyä tuolta maasta. Nyt saan tosta jellistä toi pusion. Toi mavis. Sitten toi puu tossa. Mavis, niin se siitä kans toi pusio. Nyt kuollaanko me, kun me tuota yritetään? Joo ei, nyt me menetettiin yksi. Se on vielä toi Greg, nyt me ei saa noita puita tosta. Otetaan tästä nämä kasvit, niin saadaan. No niin, nyt tuli nämä kolikot, niin saadaan hyvin näitä kolikoita. Ja sitten lisää sillä näitä. Otetaan sieltä. Otetaan noi puut tosta. Tää on vielä toinen. Nää. Tohon ei uskalla mennä, siinä on niin paljon niitä. Siis nää puut nopee ennen kuin nuo kasvit tulee. Kerittiin. Ton uskaltaa mennä. Ei nyt tuli toi toinen. Eikö joo uskaltaa ottaa. Saadaanko siitä? Se sai toisen tyypin sieltä arkusta. Joo, kyllä me... Se lähtee... Tuli jalokiviin, ne on hyvät. Saadaanko me... Kyllä me taidetaan... Joo. Ei. Kerkes karkuun. Se sai taas uuden tyypin. Noniin, saatiinhan me se. Nyt me saadaan ilmanen arkku tällä. Noniin. Taas jalokiviä kerätään tästä. Siellä on joku kuollutkin tohon, kun tossa on noin paljon noita. 10 sekuntia. No ollaan tässä. 4. jäätiin silti, niin ei mennyt voittoputki.
10. Sieltä tulee 3 noita. Päivitetään ne noidat. On täältä taas tää lahja, 2200 kolikkoa. Oli tullut joku uusi. No ei nyt laiteta sitä. Pelataan uusi peli. Mekat mukana. No tää on hyvä. Se on varmaan se mun tiikeri siellä. Joo. El-tiikeri. Nois nopea nois luuran kanssa noi kolikot. Saa sitten seuraava tyyppi sieltä. Tää on koltti, niin me saan noita puita, kun meillä ei ole vielä sitä regiä. Tää on tuolta nää. Otetaan toi kregi, niin saadaan näitä puita. Sinne ei mennä, kun se on toinen kregi siitä. Saadaan sitten nopeammin niitä. Tonne ei uskalleta mennä. Otetaan tästä toi puu. Ei oteta sitä, kun tossa on noit. Tää on kreki, niin saa sit nyt se puusia. Sitten nää. Otetaan nää puut. Nyt saa arkkukin sieltä. On koltti. Otetaan koltti, niin saadaan siitäkin se uusia. Viientenä. Tässä on noita jalokiviä aika paljon nyt. Näistä puista saa noita jalokiviä hyvin. Tää toi arkku tosta. Tää jamaikki. Loppusuora, mutta mä en tiedä uskallanko mä sinne keskelle mennä keräämään niitä jalokiviä, niin kerätään täältä reunoilta näitä puita ja lisää tyyppejä. Joo, ei sinne kannata mennä, kun sit menettää noin kaikki. Nyt me menetettiin tosta, nyt me jää 7. Jää 4 sekuntia. Nyt me menetettiin meidän voittoputki, nyt mä joudun maksaa siitä sen 5000 kolikkoa varmaan.
5000, niin kyllä mä sen maksan, koska mä haluan, että mun voittoputki katkee. Sieltä otetaan arkku. Sieltä tulee 6 ratsasta, joo. Päivitetään se tosta. Noin. Täältä tää palkinto. 4 hiisiä. Se on täältä. Eiköhän tää video ole tässä. Nähdään seuraavassa videossa.